Kaldoaivi. Tuo karu erämaa, jossa olin käynyt pyörähtämässä aiemmin vain Pulmankierron seuduilla ja poistunut nöyränä takavasemmalle. Sen eteläosiin kuitenkin suuntaisimme tällä kertaa veljeni kanssa tavoitteenamme narata harjuksia ja nähdä hienoja maisemia. Vuosi sitten teimme veljeni kanssa ensimmäisen erämaareissun Vätsäriin, joka jätti meihin lähtemättömän vaikutuksen. Jo heti Vätsärin jälkeen meille oli selvää, että erämaahan on päästävä uudestaan, ja tällä kertaa yöttömän yön aikaan. Tervetuloa mukaan Kaldoaivin erämaahan. No niin, morjesta. Lähdettiin eilen ajelemaan Roopen kanssa Jyväskylästä kohti pohjoista ja oltais nyt täällä Kaldoaivi eteläpäädyssä eli Sevettijärven vieressä Ahvenjärven poronerotusaidalla. Tästä olisi tarkoitus lähteä kiertämään sitten 10 päivän mittainen reissu tonne Kaldoaivin erämaahan. Suunnitelmissa olisi mennä ensimmäisenä Sundejärven kautta Opukasjärvelle, siitä sitten Tsokkisjärvelle, olla siellä varmaan useampi yö kerralla ja siitä sitten pyöritään Siilislompoloille ja siitä sitten käppäillään Ylä-Pulmankijärvelle. Käydään katsomassa Adolfin kammia, Junckersin hylkyjä, sen jälkeen vähän järvihypeillään ja päädytään Salmijärvelle, jossa varmaan ollaan taas yksi yö ja sitten siitä taas tänne Ahvenjärvelle ja kohti tätä autopaikkaa. Meillä on vähän muuttuu vielä varmaan tuo suunnitelma tuossa matkan aikana, että mennään fiiliksen ja kelien mukaan, että ei hätiköjä eikä mennä liian nopeita, vaan keskitytään kalastamiseen ja muutenkin tästä reissusta nauttimiseen. Roopella on vähän ongelmaa noiden kamojen kanssa, kun sillä on toi pienempi rinkka, mutta eiköhän me vielä saada kuitenkin ihan hyvä paketti aikaiseksi. Onnistunut reissu. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan ja lähdetään jatkamaan matkaa. Roopelta oli tippunut makualusta johonkin matkalle. Se lähti äsken hakemaan sitä. Hyvin alkoi tääkin päivä. Sade uhkaa ja äsken jo satoikin vähän ja makuupussi jäi. Ei makuupussi, kun makualusta. Se voi olla aika kaukana, nimittäin ei ole mitään hajua, että mihin se olisi tippunut. Tuoltahan tuo näyttäisi tulevan. Taisi makualusta löytyä. No niin, oltaisiin nyt tässä Opukasjärven eteläpäädyssä ja katseltiin siinä Sundejärvellä, että olisiko siitä päästy melomaan tänne niitä pikkulampia pitkin, mitä siinä oli matkalla, mutta eihän siitä tullut mitään. Siinä oli matkalla kanssa veden ylitys, että oli tulvinut sen verran, että jouduttiin kahlaamaan ja mulla jäi melkein kroksikin sinne mutaan, kun upposin polvea pitkin sinne Lillinkiin. Mutta nyt ollaan täällä ja laitettiin tarppi pystyyn ja sateen pitäisi loppua 9 aikaa, niin me lähdetään sitten katsomaan varmaan vielä backcraftille, että löytyisikö tuolta jotain kalaa. Nyt laitettiin ruuat tulemaan ja
Mä luulen, että ollaan ansaittu tämmönen lähilaager asennusolut. Oli jo aikakin. Sen verran rankka päivä ollut takana. Se olisi syöty ja nyt alkoi paistamaan aurinkokin mukavasti ja meni toi melkein 4 tunnin sade ohi. Me laitetaan kamoja kuivamaan ja ruvetaan täyttämään niitä backrafteja ja lähdetään kokeilemaan, tulisiko sieltä vielä kalaa. Kyllä tuossa äsken sateella katettiin, että oli pintakäyntiä jonkin verran. Että oli siinä ainakin jotain kalaa. Tää on tosiaan tämmönen nuotiopaikka ja tässä on ihan täys halkovarasto ja vessat ja roskikset ja muut löytyvät. Varmaan aika kovassa kalastajien suosiossa kesäisin, mutta nyt ei ole ketään. Mä kokeilin myös uutta ruokaa, että mä laitoin tortillan väliin pussi Tex-Mex-pataa. Ihan hyvin toimii, että oikein hyvä makuinen ja parempaa kuin pelkiltä. Mutta joo, lähdetään kahtelemaan sitä backrafti-hommaa. Onko se nyt tarpeeksi täynnä? Hei. Joo, se iski taas tämmösen pienen sadekuuro. Tuolla näkyy toi aurinkoinen taivas, mikä meni äsken meidän ohi ja oli oikein hyvä keli ja yhtäkkiä alkoi satamaan kunnolla. Melko tummia pilviä oli. Kohta tulee tossa vähän kirkkaampaa, niin katsotaan jos päästään kalaan, mutta musta vähän tuntuu, että backraftin hommat nyt jätetään huomiselle, koska meillä on yhdet vaatteet jo aika märkänä, niin turhaan lähtee kastelemaan toisia vaatteita tonne järvelle, jos nyt sattuukin ruveta taas satamaan uudelleen tän kuuron jälkeen. Joo, nyt sade hellitti hetkeksi aikaa ja heiteltiin tossa, niin Roopella nappasi hauki, mutta vei punaisen loton mukanaan, mutta mulla oli noita pieniä punaisia lottoja itellä mukana, niin löin semmosen kiinni ja heitin, niin ekalla heitolla sama hauki kiinni ja saatiin lotto takaisin. Nyt alkaisi olemaan vähän parempi keli, niin me nyt lähdetään kokeilemaan noilla backrafteilla. Tuossa on niin kova tulva tuossa rannalla, että ei tuosta oikein pysty kunnolla heitellä. Niin mennään backraftille, jos rupeaa satamaan, niin lähdetään sitten takaisin tänne päin. Oikein hyvä keli tuli nyt, että se meni se sadepilvi tuosta ihan vierestä ohi, se ei tullut tähän. Roopekin pääsi backraftilla liikkeelle. Ja lähdetään katselemaan nyt paikkoja tälleen vesiltä käsiä, jos löytyisi jotain kalapaikkoja. Harjustahan me tultiin hakemaan, että oliko se kiloinen harjus Roopella tähtäimessä, niin sitä lähdetään nyt hakemaan. Pikkasen rupee lyömään aaltoa tuo. Oo. Niin tuo on se ylityssilta, kato mikä menee tuossa reitillä. Sitä pitkin pääsee kato tuonne toiselle puolelle. Nyt ollaan tässä Näätämöjoen sillalla ylityspaikalla. On tuo voimakas tuo joki, että ihan kunnon aallokkoa tulee tuosta koskesta. On se julma Näätämöjoki. Oho, kyllä paukuttaa.
Tehtiin tuossa äsken tuleet ja ruvettiin paistamaan makkara vähän iltapalaksi. Tän päivän kalasaldo jäikin sitten 3 haukea. Kahteen haukeen, mitkä ei päätynyt edes pannulle. Ja syötiin just ennen kuin saatiin ne. Ei jaksanut tehdä. Muuten kyllä oltais tehty. Meillä on mukana korppujauhoja, niin oltais leivitetty ne. Katsotaan, jos joku toinen päivä sitten tulisi just ennen lounasta hauki, niin tekee sen sitten ruuiksi. Mutta ei siinä. Mä syön nämä makkarat tässä ja kello onkin jo 1:30, niin katsotaan huomenna sitten, että miten reissu etenee ja mitä keksitään seuraaville päiville. Ei muuta kuin huomiseen. On kyllä parempaa se palautusjuoma, mutta vitamiini on. Jotenkin nämä vitamiinit on aika näin maistukkaita. Ne on aika maut vetisiä. Aika lämmin aamu. Herättiin tuolta teltasta ja oli melkoinen pätsi. Pätsi kyllä sekin. Ei ollut semmoista hyvää varjosaa paikkaa tässä. Niin. Ei olisi ollut muuta kuin, että olisi laittanut ton tarpin sit silleen, että se olisi vähän blokannut sitä aurinkoa. Pitää seuraava yöpaikka katsoa vähän silleen, että miettii aurinkoa vähän enemmän. Mutta nukuttiin kuitenkin johonkin 9:30 asti. Ja äsken tehtiin tuossa lämpöisiä voileipiä ja tonnikalaa ja nuudelia ja litran zuffeeta. Niin nyt jaksaa taas tämän päivän. Me päätettiin myös, että meillä on ihan liikaa tavaraa mukana. Ja meidän lenkki, mikä oltiin suunniteltu, niin se on vajaa 100 kilsaa pitkä. Niin emme kyllä nyt lähdetä vetämään sitä, että liikaa kävelyä noilla varusteilla. Että tässä ei ole muuten mitään mieltä tässä hommassa, eikä ole yhtään mukavaa. Niin pitää mennä kuitenkin nyt niin kuin mukavuus edelle. Ettei koko ajan kuitenkaan tarvitsisi ihan hikoilla ja jalat kipeinä mennä tuolla toi painava rinkka selässä. Niin me nyt muutetaan suunnitelmaa vähän ja keskitytään kalastukseen ja olemiseen ja ollaan useampi yö eri paikoissa. Varmaan menee sinne Zokkisjärvelle sitten huomenna. Mutta joo, ruvetaan pakkaamaan niitä backrafteja. No niin, nyt on kamat pakattu ja lähdetään tonne toiselle puolelle. Siellä pitäisi olla hiekkaranta. Hiekkaranta ja muutenkin hienon näköinen leiripaikka. Niin me lähdetään sinne päin. Vähän pilvinen keli tuli nyt ja tuuli ei ole mikään kovin kova, eli pitäisi kyllä päästä oikein näppärästi eteenpäin. Tässä pistää aika kovasti tää aallokko vastaan tässä keskellä. Pitää pyrkiä tonne toiselle puolelle nyt. Ja hittolainen, sen piti olla myötäinen ton tuulen. Eipä oo. Joo, se oli näköjään tuo julma näyttämöjoki. Sieltä tuli tuota aaltoa plus tuo vastatuuli, niin helkkarinmoiset aallot oli. Mutta nyt kun me tultiin vähän niinku ton myötäsuuntaan niinku ton julman näyttämöjoen suuntaisesti, niin tää helpotti jo huomattavasti, että näin ne vaan vaikuttaa. Me vedetään tästä suoraan vastarannalle, päästään tuulen suojaan ja mennään sitä pitkin sitten sinne meidän suunniteltu leiripaikka. Harjuusko se on? 33 senttinen. Se menee pannulle. Pannulle lounas. Lounas. Joo, kyllä me varmaan tästä katsotaan leiripaikka meille ja hieno hiekkaranta menee tässä koko pituudelta tätä rantaa. Lähdetään kokeilemaan kohta vielä, saataisiko lisää noita harjuksia, kunhan saadaan leirikasa.
Nyt olisi leiri kasassa tässä hiekkarannan yläpuolelta löytyi tämmönen hyvä tasainen paikka ja laitettiin tähän tarppikin pystyyn, että ollaan vähän auringolta ja tuulelta suojassa. Roope fileroi tuossa harria ja me syydään nyt, että jaksaa sitten olla pitempään tuolla kalassa. Ajateltiin leivittää se, meillä on korppojauhoja tosiaan mukana. Tehdään siihen kylkeen perunamuusia vähän. Eikä niillä saada vatsat täyteen. On. Fish and chips. Perunamuusilla. Kaldoäivityyli. Kaldoäivityyli. Joo, ei oo mitoissa. Alamittainen harjus. Taas alamittainen harjus. Äsken nappas tommoseen keltapunaiseen pikkulippaan pari alamittaista harjusta. Katsotaan, jos tulisi samanvärisellä lotolla vähän isompia. Sais niistä sitten illallisen tehtyä. Äsken pyyhkäs yli melkoinen sadekuuro, mutta se meni onneksi aika äkkiä ohi. Nyt on hyvä keli ja melkein sininen taivas. Kyllä kelpaa. Hienot on hiekkarannat. Ei olisi ollut hassumpi leiripaikka tuossakaan. Tuli aika tyyntä tänne. Ei enää tuule samalla lailla kuin aiemmin. Aivan peilityyni järvi. Tää on kyllä hyvä puoli tässä yöttömässä yössä, että täällä pystyy vielä myöhään olemaan ulkona. Parhaat kelit on tälleen yöllä kyllä täällä järvellä olla, mutta tää ei ole paras kalakeli selkeästi. Että tuntuu, että aina kun on tää peilityynikeli ja alkaa pintumaan, niin ei meinaa osua, ei sitten millään. Mähän ostin muuten tämmösen hassu hatun tälle reissulle. Puhuttiinkin tuossa Roopen kanssa, että tämmönen samanlainen lätsähän on aika monella retkitubettajalla. Että ainakin Janne Tarvaisella on ja Leiniöllä ja sit sillä Out with a Fin äijällä. Ja ainut ero tietysti niihin, että mulla kasvaa tukka päässä toisin kuin heillä. Että en tiedä, ei tää kyllä liittynyt mitenkään mihinkään. Mutta kokeillaan saada vielä kalaa. Nyt on kala. Otetaanko me se? Haluatko ottaa? Syöks me se? Sinun kala. No syö se. Mä sitä syödä sitä otan. Syö se. Joo. Ei tullut harjusta, mutta tuli hauki. Roope paistelee sitä pannulle.
pikku yöpalaiset tästä. Kello lähenee kohta 12 tai varmaan jo on yli. Eiköhän noille jakseta aamuun asti. Roopa sai kans yhden hauen mun jälkeen sinne vielä, mutta se päästettiin pois. Ei millään jaksa syö kahta, kun just ennen kuin lähdettiin kalaan, niin syötiin tuossa leivitettyä haukea ja sitruunaa päälle. Kyllä kelpaa. No niin, se olisi 3 aamuun herätty ja helkkari hieno keli, ihan sininen taivas ja melkein 20 astetta lämmintä. Mä kävin tuossa äsken pulahtamassa tuossa rannassa ja pesin itteeni sinne. En ihan viihtynyt mennä uimaan, mutta sain kuitenkin enimmät hiet pestyä pois ja muut likaisuudet. Roope teki tuossa kans kahvia ja aamupala sillä aikaa kun mä pesin tossa. Me ruvetaan nyt pistämään kohta kamoja pois ja lähdetään tonne Iisakkijärven suuntaan. Sinne on tästä noin 3 kilsaa. Katsotaan, jos siellä olisi hyvät kala-apajat ja sit siinä on autiotupa, missä me ollaan yötä, jos siellä ei ole muita. Ja siitä olisi sitten tarkoituksena edetä Zokkisjärvelle sitten se varmaan seuraavana päivänä. Vähän katsellaan kelejä ja muutenkin, että miten tehdään, että tämä suunnitelma elää koko ajan. Kokoellaan varmaan vielä leirin purkamisen jälkeen heitellä tossa, jos nappaisi se mahtiharjus, mutta se jää nähtäväksi. Katsotaan, tuleeko täältä kalaa. Katos, tuohon on tehty nuotio joskus. Oho! Täys karhu. Viime kesältä. Joo. Otetaan mukaan. Jes. Sieltä tuli harjus. Jes. Minkä värinen sulla? Sama mikä eilen oli. Se oli tommonen oranssi. Saatko ylös ilman haavia? On se on mitta. Joo, muutama reilu 30-senttinen harjus ja pari haukea tuli. Haukia ei otettu mukaan, sitä syötiin jo eilen. Oho, nyt se lähti menee säikähti tuolla. Tossa olisi nyt sitten lounas. Varmaan Iisakkijärvellä sitten tehdään noista sapuskaa. Nyt puretaan leiriä. Lähdetään Iisakkijärveä kohti. Hetken aikaa jouduttiin menemään tätä joenvartta pitkin, että löydettiin hyvä ylityskohta. Tossa oli aika pitkään melkoista tiputusta, että oli niin kova virta ja kuohuja, että ei viihtynyt lähteä kokeilemaan, mutta tästä löytyi tämmönen vähän rauhallisempi suvannon jälkeen oleva kohta. Kohta ollaan Iisakkijärvellä. Keli on kyllä ihan helkkari hieno ja maisemakin on alkanut muuttumaan sille, että on oikeastaan pelkkää kitukasvusta koivua enää jäljellä täällä. Joo, Iisakkijärven autiotupa. Hienon näköinen paikka kyllä muutenkin. Katsotaan, jos backcraftilla illalla lähtisi tuosta kokeilemaan kalaa. Varmaan nukutaankin tuossa autiotuvassa, jos tänne ei muita tuu.
me kuitenkin vältellään ihmisiä, niin me laitetaan tonne teltta, jos jotain tänne putkahtaakin yhtäkkiä paikalle. Me ruvetaan nyt tekemään noita kaloja. Varmaan tehdään siihen kylkeen vielä jotain kuivan muodoa. Mahat täyteen. Just kerättiin syömään, niin melkoinen myrskypilvi tuolta tulee. Joutuu varmaan menemään tonne tupaan kohta piiloon. Tuo näyttää siltä, että tulee kovaa tuuli ja kovaa sade. Good life. Joo, en tiedä. Voi olla, että olla ensimmäiset tyypit, ketkä on backcraftilla tässä järvessä. En ole ainakaan ole millään videolla tai nettikirjoituksessa nähnyt, että täällä on kukaan ollut backcraftilla. Katsotaan minkälaisia paikkoja tästä löytyy. Ainakin maisemat on ihan viimeisen päälle. Me lähdetään kiertämään tätä järveä nyt ympäri. Katsotaan kaikki paikat tässä on. Hyvin taas aikaa. Ei ole pahan näköisiä pilviäkään ihan heti tässä lähellä. Onks nuo sadepisaroita? Mä mietin samaa. On ne. Jos me lähtee karkuun, niin Lähdetään tonne päin. pyöriikö se? Pyörii. Ei tullut kalaa. Keiteltiin tuossa vedet ja syö iltaruokoja. Testataan tää vuosikertakarhu, minkä mä löysin sieltä Opukasjärveltä. Mä oon kylmettänyt tätä nyt tässä pari tuntia. Niin katsotaan, onko maku tallella, onko huonontunut vai onko jopa parantunut. Aika vetiseltä maistuu, eli sanoisin, että ihan normaalilta. Ehkä on vähän vähemmän hiilihappoja. Mutta ei se maussa ei ole mitään eroa. Näin sitä vaan erämaasta näköjään löytää kaljaa. Kyllä me nukutaan varmaan tuossa autiotuvassa, että ei tähän ole tullut vielä ketään ja kello on 10:30, niin tuskin enää varmaan tuleekaan. Ellei joku sitten on yövaelluksella. Mutta me syödään ruuat ja panutaan sitten pehkuihin ja huomenna on sitten uusi päivä. Ja katsotaan minkälainen sää huomenna tulee, että se on ukkosta luvannut, mutta niin kuin nyt ollaan huomattu, niin kelit saattaa tehdä ihan miten vaan. Mutta ei siinä, katsellaan huomenna. Huomenta. Se
Se olisi Iisakkijärven autiotuvalta herätty ja hyvin kyllä nukutti yö. Eilen siinä illalla vietettiin vielä iltaa pelaten korttia tässä kynttilän valossa. Äsken tehtiin aamupalat, juotiin aamukahvit ja vähän pelattiin taas korttia ja kohta lähdetään kohti Tsokkisjärveä. Siellä olisi tarkoitus olla sitten muutama yö. Se on luvannut tälle päivää vähän ukkosta ja vesisadetta, niin me lähdetään nyt, ennen kuin ne tulee, niin lähdetään kohti sitä Tsokkisjärveä ja pistetään sinne leiri pystyyn. Siellä pitäisi ainakin riittää kalasteltavaa. Roopekin toivoo, että tulisi semmonen kilon harri. Se olisi kyllä hieno nähdä semmonen. No niin. Jätkä tämmösen... Heitäpä ne haavit. Joo. Ei muuta kuin... Jätkä tommosia ansoja pistelee. No niin, ja menoksi. Näin on. Se on kuin jätessäkin se oli. Sade yllätti. Vedettiin toi tarppi tommoseen nopeeseen kasaan tuohon. Roope oli hukannut nuo karabiini ja narut, niin ei saatu ton paremmaksi tuolta. Mutta nyt meni sade ohi ja puettiin sadevaatteet päälle. Mullakin on tämmönen sadehame, minkä mä hommasin, niin testataan tätä. Nyt kyllä kastui viimeistään sukkasen. Melkoista on lillinki täällä polun varrella. Tämähän on se Sevetti Nuorgami polku, mitä pitkin me mennään sinne Tsokkikselle. En tiedä. Toivottavasti ei tule tuommoista suota enempää. Että meidän kengillä tuo on kyllä ihan vetistä touhua. Pitää kiertää nuo kaikki paikat. Pääsee jotenkin edes kuivin jaloin. On maisema. Tuolla on nyt se aika märkää tässä. Mitäs tuolta no? On kyllä melko hikistä puuhaa. Katsotaan. Tuleeko tuolla jotain maisemaa kohta? Niin se avautuisi se Tsokkisjärvi ja muut maisemat. No nyt on maisema. Huhhuh. Kyllä on maisemat kohilla. Ihan sairaan siisti maisema. Takaa tulee vaan uhkaavasti tuo ukkonen jyrisee jo tuolla, niin meidän pitää äkkiä lähteä tonne alas, että kerätään tekemään leiri. Muutama alekokki. 6 vuotta vanha. Joo. Tänne ne vaan jää. Nyt pääsin tänne rantaan ja lyötiin tähän tarppi päälle ja ei vielä olla edes harkittu teltan laittamista, että me pidetään nyt sadetta tässä ja sitten vasta illalla, kun pitäisi tulla vähän parempi keli, niin laitetaan teltta ja lähdetään katselemaan sitten paatilla, että miten onnistuu se kalansaanti. Tossa oli taas matkalla vanhoja, oliko ne 6 vuotta vanhoja alekokin tölkkejä? Niin löytyi tölkkejä tuolta metästä. Me luultiin, että tää on semmonen paikka, että täällä ei olisi paljon käynyt porukkaa, mutta kyllähän tuosta löytyi nuotiopaikka ja semmonen tölkkikätkö. Oli aika rankka, kunnon mordoria tuo loppupätkä ja sit siinä oli vielä semmosia vetisempiäkin ylityksiä ja kaikki vaatteet ihan märkinä meillä ja just päästiin tähän ennen kuin nyt alkoi satamaan ja saatiin tarppi. Niin tässä on hyvä aikaa nyt kuivatella ilta ja tehdä ruokaa ja
vähän ensimmäistä kertaa koskee mäysiä, mitä meillä on. Roope kyllästää tuolla kuivalihällä sen kuivan muonaa, mitä se tekee. Eiköhän tää tästä. Sadeen loppu. Ajateltiin lähteä kalaan. Pelattiin tosi jonkin aikaa korttia ja pideltiin sadetta ja nyt loppuu tosiaan se pahin sade ainakin ja vaatteet on kuivumassa tossa. Tässä on tämmönen leiripaikka. Minä veikkaan, että tässä on ollut joku, on tullut lentokoneella tähän järvelle ja tuossa on oltu kotateltalla, tuossa on niin iso telttapaikka ja sitten halsteri on jäänyt joltakin ja nuotiopaikka, mikä näköjään kyllä on toiminut myös roskiksena, mutta tämmönen paikka löytyi sitten meille. Me ollaan täällä varmaan 2 tai 3 yötä, ei vielä tiedetä. Riippuu vähän keleistä ja että onko tuolla kalaa miten paljon, mutta 3 yötä kuulostaisi ainakin näin alkuun kyllä hyvältä. Nyt on kyllä hienoin paikka, missä on ollut kalassa ikinä. Näkyy kauas tuntureille, missä on lunta vielä päällä, Kaldoivin ylänkö. Tajuaa, että miten alhaalla me vielä itse asiassa ollaankin. Tämä on kyllä niin hieno paikka, että pelkästään nämä maisemat tekee tästä jo niinku spesiaali. Semmoinen Lapin mies hän tuli vastaan tuolla meidän autopaikalla ja sanoi, että täältä saa harria. Elikkä odotukset on korkealla. Joo, ei näkynyt kalaa, mutta helkkari hieno sateenkaari tuli tuohon. Ja taivaanranta alkaa muutenkin täyttymään tummista pilvistä ja alkoi tihrustumaan vettä just äsken. Ja lähdetään takaisin leiriä kohti, ettei kastuttaisi ihan kokonaan kuitenkaan. On kyllä makeat maisemat. Joo, se on satanut nyt toista tuntia joku tultiin tuolta järviltä. Kello on nyt 12, me tehdään vielä iltaruokaa ja Roope kävi hakemassa viimeisen asennusoluen kylmettymästä tuolta järvestä. Ja me vedellään sapuskat ja painellaan nukkumaan ja toivotaan, että huomenna on parempi keli, niin ehkä kiivetään tuohon Rovivaara-tunturin päälle ja sitten käydään katsomassa, saataisiko vielä kalaa. Se on sen verran iso järvi, että tuossa on vielä tutkittavaa jonkin verran. Palataan asiaan huomenna. Silmi poikki. Aika tuulinen aamu. Tällä kertaa sitten ensimmäinen tämmönen koko reissus. Helposti yli 10 metriä sekunnissa tuuli. Näkyy vaahtopäitä tuolla järven keskellä. No teltta meillä on just hyvin päin tuohon tuulen suuntaan nähtynä, mutta aamulla jouduttiin tuo tarppi laittaa uudelleen. Se oli just silleen, että siihen kävi tää tuuli, niin ei siinä mukava istua silleen. Niin käännettiin se tälleen toisinpäin ja laitettiin vielä tonne toiseen nurkkaan tommonen pieni seinä. Ja
Saatiin kaikki kamat kuivumaan sitten tuohon viereen. Ainakin toistaiseksi, kun ei sada ollenkaan. Kengätkin on ihan litimäärät eilisestä, niin nekin on tossa kuivumassa. Nyt keitellään aamupalaat litra kahvia ja pelataan korttia ja tapetaan aikaa. Että toivottavasti tää ei koko päivää tuulisi tälleen, että pääsis tonne kalaan sitten. Tai ainakin kokeilemaan, jos sais kalaa. On herkkua. Oo. Aamupalaksi tuplanuudelit ja tuplatonnikalat. Olin pakannut näköjään ylimääräisiä tonnikaloja ja nuudeleita mukaan. Mitä en edes tiennyt itse, että huomasin vasta äsken. Tänään herkutellaan. Iltaan asti on luvannut, että luoteesta tuulee noita 11 metrin puuskia jatkuvalla syötöllä. Ja eipä tonne nyt oikein kalaan sit pääse lähtemään, että ellei sitten lähde jonnekin vastarannalle kävelemään, että voi rannalta heitellä. Jos tää keli nyt ei tästä paljon muuksi muutu, niin mä vähän luulen, että me ollaan tässä leirissä koko päivä ja en tiedä mitä tekemistä me yritettäisiin sitten kehitellä. Että korttia ennenkin pelataan, tuossa vieressä olisi toi tunturi. Katsotaan viihtikö sinne päälle lähteä kiipeämään. On niin kova tuuli, että siellä ylhäällä tuulee varmaan vielä kovemmin. Että ei siellä viihti sitten olla kovin kauan, jos sinne kiipee. En tiedä. Mutta tälleen, tää aamu tästä lähti nyt sitten käyntiin. Kyllä sä tiedät mitä tuo tarkoittaa. Lillinkiä. Joo. Muutama tunti lätkittiin korttia menemään. Kello on kohta 4. Ja ajateltiin, että mennään päiväunille, mutta kiivetään sitä ennen tänne. Ainakin tän, ei ehkä ihan tonne tunturin päälle, mutta kuitenkin tonne korkeammalle, jos näkisi vähän maisemia. Ja jos sais samalla puhelimen kenttää. Ei oo kovin vaikeaa tää maasto ainakaan, niin ei luulisi olevan mikään kova suoritus. Eikö sulle tuu kuuma? Ei. Tää helvetti. Miten mulle rupee tulemaan? Avaa takkia. No niin, täällä sitä oltais. Hienot on maisemat. Me suunniteltiin, että me lähdetään tonne tuohon suuntaan huomenna. Siellä on Siilisjoen semmonen suvanto, niin käydään siellä kokeilemaan, että tuleeko kalaa. On kyllä hienot maisemat. Tuulee vaan piruusti. Tuolla on sitten tuon tunturi. Tuolla vasemmalla puolella, niin siellä on sitten Launikotanjärvi, missä olisi tarkoitus olla myös yksi yö paluumatkalla sitten Opukasjärven suuntaan. On kyllä yksi hienoimpia paikkoja, missä on ikinä käynyt. No niin. Tää päivä menikin oikeastaan vähän vaan tuulta pidellessä ja vieläkin on liian kova tuuli, että vois lähteä tonne järvelle ja kello on kohti jo 11 illalla, niin varmaan nukkumaan tästä. Aurinkokaan ei ole oikeastaan kunnolla paistanut, kun silloin päivällä kun kiivettiin tonne tunturin päälle ja nyt, että on ollut oikeastaan vaan tämmönen lepopäivä ja pelattu korttia hirveästi ja syöty ja tyhjennelty vähän reppua herkuista. Huomenna olisi sitten keleistä riippuen tarkoitus lähteä tosta semmosen nimettömän lammen yli semmoselle suvannolle, mikä on tuossa Siilisjoen varrella. Ja sinne olisi tarkoitus sitten laittaa leiri ja jos sieltä saisi sitten kalaa. Mutta jos on semmonen keli aamulla, että tuulee hirveästi ja siitä ei tule mitään siitä backcrafting-hommasta, ainakaan silleen, että ei koeta sitä järkeväksi, niin sitten me lähdetään ylittämään Rovivaaraa ja sen vieressä olevaa, mä en muista mikä tunturi se on, niin mennään varmaan siitä vaaran läpi suoraan Launikotanjärvelle.
mikä myös on sen Siilisjoen varrella. Eli ajatuksena on, että siellä voisi olla enemmän kalaa, kun siitä virtaa se joki läpi. Niin lähdetään sinne sitten ehtimään apajia ja uusia maisemia. Huomenna on tosiaan enää 4 päivää jäljellä tätä reissua. Ja äkkiä nämä kyllä menee nämä reissut. Pari ensimmäistä päivää niin tuntuu, että reissu on vielä hirveästi jäljellä, mutta viimeistä siinä vaiheessa, kun ollaan puolivälissä, niin tuntuu, että kohtahan tämä jo loppuu. Mutta on kyllä ollut hienoa tähän mennessä, että en vaihtaisi kyllä pois hetkeäkään, vaikka ei kalaa tänään ja eilen olekaan tullut, mutta sitäkin hienompia maisemia ja uusia kokemuksia siinä mielessä. Mä painelen nyt nukkumaan, Roope on jo varmaan kuorsaamassa tuolla, niin palataan aamulla sitten asiaan. Hyvää tiistai-aamua. Tuulinen keli. Pilvinen taivas. Ei hyvä. Tää on tää nyt parempi kuin sade, mutta ei pysty kalastamaan eikä vetämään tuosta järven yli tuolla backcraftilläkään mihinkään toiseen paikkaan. Varmaan lähdetään nyt menemään tuon Rovivaaran kautta Launikotanjärvelle. Jos toi tunturi vähän suojaisi tuolta tuulelta, tuulee tuolta luoteesta, niin, tai itse asiassa viimeiset 2 päivää on tullut luoteesta, niin kuin tänäänkin. Niin jos se suojaisi vähän sitten siltä tuulelta. Huomiseksi on luvattu 15 metriä perustuulta, eli aikamoinen myrsky luvassa varmaan. Pitää kiinnittää teltat ja muut hyvin. Testasin myös aamupalaksi Tortillan väliin tonnikalaa ja oli aika priimaa, että joutuu varmaan ottaa repertuaariin sen setin sitten tosta. Koska pari tortillalättöä painaa vähemmän kuin 1 nuudelipussi ja niissä on enemmän energiaa kuin nuudelipussissa. Niin ihan hyvä vaihtoehto aamupalaksi. Tuo on kyllä mukava tuo korttipakka, kun se on mukana. Aamupalan jälkeen juo aamukahvia siinä rauhassa ja pelaa korttia, niin siitä on kyllä tullut yksi niin kuin päivän kohokohoista ainakin itselle. Että se on jotenkin niin rentouttavaa täällä luonnossa vaan istua ja lätkiä korttia ilman mitään kiirettä. Kello on nyt 12, niin nyt on hyvä aika lähteä liikkeellekin. Viime kerralla oltiin Vätsärissa paljon aikaisemmin liikkeelle joka päivä. Tää on ollut paljon mukavempi reissu, kun ei ole ollut semmoista kiireen tuntua ja olen voinut tehdä vähän muutoksia näihin suunnitelmiin ja muuta. Mutta ei siinä, lähdetään tonne tunturin päälle. Käpsiinkin tullut. Onko? On maisemat. Siellä on Sokkisjärvi takana ja tuolla näkyy Launikotanjärvi. Helkkarinmoinen tuuli täällä tunturin päällä. Oli ihan hyvä idea, että lähdettiin tältä päältä menemään. Tuolla alalla oli, katsottiin kartasta, niin jonkin verran lillinkiä ja niinhän sen täältäkin näkee, että aika kosteet oltavat tuolla olisi ollut. Tästä lähdetään nyt menemään tätä tunturia alaspäin ja mennään noita puita pitkin, niin todennäköisesti säästytään kuivana. On kyllä helkkarimoinen tuuli.
No nyt oltais tässä Launikotanjärvellä, mutta meille selvisi, että ei tässä saa kalastaa. Tää kuuluu tuohon perkeleen Siilisjoki lupa-alueeseen ja se on heinäkuussa vaan sen saa ostaa sen luvan. Että ei saa tälle päivälle. En tiedä. Kyllä olisi taas ollut mukavampi, kun ei olisi tullut nettiä kännykkään ja niin kuin olisi tietämättömänä vaikka lähtenyt kalastaa ja sit se olisi selvinnyt. Olisi vähemmän vituttanut kuin nyt. Että jos oltais tiedetty niin kuin eilen tää homma, niin me ei oltais lähetty tänne. Että oltais lähetty tonne ylemmille lompoloille, mihin meidän lupa vielä pätee. Että en kyllä ymmärrä, niiden lompoloittenkin läpi menee tää sama joki, mutta niissä saa kalastaa. Mutta tässä ei. Meillä ei ole nyt muuta vaihtoehtoa kuin lyö räftit kasaan ja vetäistä järven toiseen päätyyn. Ja sieltä pitäisi lähteä joku polku sitten, mitä me seurataan kohti Opukasjärveä. Et ei tässä ole mitään muuta järkevää vaihtoehtoa, jos haluaa kalastaa. Ja mehän halutaan. Eli sinne siis. Tässä oli kyllä tän reissun pahin takaisku. Kyllä se olisi ollut mukavaa. Joku uusi järvi vielä kahtoa tässä matkalla. Joutuu palaamaan sinne vanhalle Opukasjärvelle. Kyllä kyrsi. Jaa. Niinpä näkyy. Joku vanha mökki kautta kammi tuolla. Tuolla pauhaa koski, sieltä laskee se Siilisjoki. Tuolla on nyt... Sinne laskee Siilisjoki ja siellä on kahlauspaikka. Tässä on niemennokka, me jäähän tässä nyt maihin. Tästä Opukasjärvelle joku... Ainakin 4,5 kilsaa. Me ei vielä tiedä, mennäänkö me semmoista polkua pitkin, mikä on merkitty karttaa, vai mennäänkö katsoa, että miten pääsee tuota joen reunaa pitkin. Kyllä pistää vituuttamaan, kerran vuodessa pääsee tänne ja just silloin on kielletty kalastaminen täällä. Oppirahoja, oppirahoja. Veren täydennykset ja vähän syötiin suklaata ja kohta lähdetään katsoa, että miten päästään tuota joen reunustaa kävelemään. Saa nähdä nyt. Vähän niinku suoraan sanottuna meni tää päivä pilalle. Mutta tämmöstä tää aina on, että ei voi etukäteen tietää, että miten käy. On se karu. Siilisjoki. Matka jatkuu. Maaginen keli. Kello on 2:30 yöllä ja järven pinnalle nousee usvaa. Taivaalla vain kirkas aurinko ja ei tuule yhtään ja linnut vaan laulaa. Roope meni äsken jo nukkumaan. Mä tulin tänne vielä jupisemaan kameralle. Oltiin tossa äsken 4 tuntia kalassa ja 4 haukea tuli, mutta päästettiin ne pois. Harjusta oltais haluttu. Meni tosiaan tän päivän suunnitelmat vähän uusiksi, kun se Launikotanjärvi homma ei oikein onnistunut ja tuli ne lupahässäkät nyt meidän suunnitelmien edelleen.
koko reissun luonne muuttui vähän niin kuin nyt kertanapauksella. Että me todennäköisesti ollaan nyt sitten seuraavat 3 päivää tässä Oppukasjärvellä ja kalastellaan, jos on hyvä keli. Ja sitten mennään takaisin autolle. Eli loppuvaellus muuttuikin tämmöiseksi lomailuksi, mikä ei toisaalta kyllä haittaa, kunhan vaan kelit olisi hyviä, että voisi tehdäkin jotain muutakin kuin olla tarpialla suojassa. Se oli aika rankka se kävely tänään sieltä Launikotanjärveltä tänne, että siinä oli suota ja muuta siinä matkalla ja vesiputouskin tuli siinä matkalla vastaan. Oli niin paljon sulamisvesiä vissiin ollut, että oli maa romahtanut ja aika paljon vettä oli virrannut. Siitä vieläkin meni semmoinen pieni vesiputous. Ja sitä ihmeteltiin siinä ja sitten löytyi semmoinen vuorilampi, mikä oli tuolla tunturin päällä tai tunturin rinteelle. Ja sekin tuntui taas ihan, että olisi ollut jossain niin kuin ulkomailla, kun semmoinen tuli vastaan. Että en ole ikinä nähnyt Suomessa ton näköistä paikkaa ja ympärillä mäntykangasta ja mäntymetsää. Ja todella hieno paikka. Että jos siinä olisi ollut kalaa, niin oltaisiin jääty kyllä siihen yöksi, että oli niin hieno paikka. Sitten sen jälkeen tuli semmonen joki, mikä piti ylittää ja siinä leikittiin sitten vähän Tarzania. Ja Sun vuoro. hypättiin semmoisella seipäällä siitä ylite ja sitten päädyttiinkin tänne. Ja muistaakseni Roopen kännykkä näytti 14 kilometriä tänään käveltynä, eli melkoista siksakkia. Melkoinen päivä kyllä oli, että ei oo kyllä nuo backcraftit tehty tähän tämmöiseen patikointiin. Niin paljon ylimääräistä painoa repussa. Backcraftit ja melat ja hirveästi uistimia ja muuta. Niin. En tiedä. Mä painelen nyt nukkumaan. Alkaa vähän jo pää olemaan jumissa. Katsellaan huomenna, että mikä on meininki. Aika tuulista on näin keskiviikko-iltapäivänä. Tänään herättiin vähän ennen 12 ja taas semmonen rento aamu siinä. Oli melkein peilityyni, keli ei tuulu yhtään, aurinko paisto. Lähettiin kalaan ja 3 haukea tuli, 1 otettiin mukaan. Ja sitten mehän ollaan nyt koko reissun ajan metsästetty sitä mahtiharjusta. Niin tänään oli se päivä, kun se tuli. Että meikäläisellä osuu lottoon kiinni 43 senttinen harjus. On se hieno. Tää olisi tarkoitus nyt sitten paistaa nuotiolla ja laittaa limeä tonne sisälle ja kääriättää folioon tää harri. Katsotaan miten tän tuulen kanssa, että tyyntyykö tää tuuli tästä, että voidaanko tehdä nuotiota ja rupeako sataamaan, mutta aika hieno kaveri. Nyt me vedetään lounauksen haukia ja testataan siihen tämmöstä crispy chickeniä, mikä on tarkoitettu kanalle ja sit jälkiruuaksi jos toi tuuli tyyntyy, niin ruvetaan muhittelemaan tuolta harjusta. Perunamuusia, haukea ja tortillaa ja haukea. Nyt on tämmönen juhlaateria, niin juo viimeinen asennusolut. Korvenkutsu. Wild Spruce Lageri. Kiitti vaan Karvilan Panimolle, että pitää meikäläiset nesteytettynä näillä reissuilla. Näitä kelpaa kyllä juua varsinkin hyvän ruuankaan.
Vittu. Eihän tää tähän mene. Se alkoikin satamaan sitten aika reippaasti ja näyttää satavan aamu 8 asti ennusten mukaan. Niin ei voida tehdä sitä foliossa paistettua harjusta, niin me joudutaan nyt tekemään tosta fileet ja paistetaan tuossa pannulla. Pannulla ne. Aika kylmä täällä myös, että täällä on varmaan alle 10 astetta. Että aika vilposta. Joutuu pitämään päällä kyllä lämmintä, että ei ole ihan kylmissään koko aika. Juhlaateria. Mahdollisesti reissun viimeinen harjus. Tähän ei laitetakaan mitään muuta kuin suolaa ja ehkä vähän limeä puristetaan päälle. Maistellaan miltä se maistuu tämmönen hyvän kokoinen harjus ilman mitään höysteitä. Maistellaan. On. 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 Joo, eiköhän se ole siinä nyt tää ilta. Semmoista vesisadetta ja kello on kohta 11, niin aika mennä nukkumaan. Ei tämmöisessä kelissä kyllä niinku mielellä olisi. Nyt ollaan kuitenkin jo 1 ilta ja 1 päivä. Toinen täysin satoi melkein koko päivä ja toinen oli täysin tuulinen päivä, niin ollaan istuttu tarpi alla pelaamassa korttia. Ja nyt on sitten 3. ilta, kun taas istutaan tarpi alla koko ilta pelaamassa korttia. Ja kyllä tää rupee pikkuhiljaa ottamaan alaselkään, sanotaanko näin. Mutta onneksi tänään saatiin tuo Mahti Harri meikäläisen mittapuulla ja 1 reissun tavoitteesta saavutettu, eli hyvä kala. Ja harjusta lähdettiin hakemaan tällä reissulla, niin se saatiin. Tai sitä saatiin. Mennään nyt nukkumaan ja katsotaan minkälainen keli on sitten taas aamulla. 8 aikoihin pitäisi loppua vesisateen, mutta ei ole vielä tarkkaa tietoa meidän kepsin mukaan, että minkälaista keliä pitäisi olla siitä eteenpäin. Sen näkee vasta huomenna. Mutta mä lähden kömpimään tonne telttaan ja katsotaan aamulla mikä meininki. Huomenta. Kävi tämmönen accidentti. Pullahti tuo makualustan tuo 1 reuna. Siitä sauma varmaan repesi tuolta. Pumppasin sitä, niin poksahti. Siinä nyt on tommonen vähän isompi ilmatyyny sitten. Ei se mitään, kunhan toimii. Joo, me tehtiin päätös nyt Roopen kanssa, että me lähdetään pois nyt. Ruvetaan purkamaan leiriä ja kamat paatteihin ja lähdetään vetämään. Se on tämmöstä jatkuvaa sadetta ja tuulta. Luvannut tälle ja huomiselle ja varmaan ylihuomisellekin. Niin ihan turhaan tuossa värjöttelemään tuossa tarpi alla sateessa. Että eri asia olisi reissun puolivälissä, jos olisi tämmöistä keliä ollut, mutta nyt loppureissusta niin en näe oikein mitään järkeä, minkä takia pitäisi värjöitellä tuolla, että samaa se olisi käyttää se aika sitten vaikka autossa istumiseen ja kotiin päin ajamiseen. Jonkin verran täällä tuulee tällä hetkellä, että vähän jännittää lähteä paatilla tuohon selälle, mutta meillä on onneksi myötäinen tuuli ja sitten tuo Näätämönjoki
puskee sitä aaltoa silleen, että se on meille niinku edullinen. Virtaus on niin sanotusti meille edullinen. Me laitetaan kamat kasaan ja lähdetään katsomaan, että miten toi paattimatka menee. Kyllä jonkin verran tuulee. Aallot keikuttaa mukavasti. Häh? Mikä? Joo, kiva. Tuolla vaahtopäitä tuolla järven keskellä. Sieltä pitäisi mennä yli. Ei se auta, kun lähtee kokeilemaan. Onneksi on myötäinen tuuli, niin pääsee aaltoja pitkin. Ja tää helpottuu heti, kun päästään myötätuuleen ja aaltojen päälle. Onneksi tää ei mikään superpitkä matka oo tonne lähtöpisteeseen. Ehkä kilometri puolitoista. Maks 2. Me katsotaan siellä, päästäisikö me vesistöjä pitkin sinne Sunttejärvelle. Että me pystyttäis vetämään näillä backrafteilla sitä matkaa, mitä me käveltiin viimeksi. Koska viimeksi meillä ei ollut hajuukaan, mikä on tulvatilanne ja onko siellä vettä miten paljon, että pääseekö siellä menemään. Niin me käydään nyt katsomassa, kun meillä on nämä paatit valmiina, että mikä siellä on tilanne. Jos ei pääse, niin sit me ollaan jalkamiehiä. Nyt alkaa satamaankin. Nyt täytyy laittaa liikettä niveliin, niin sanotusti. No niin, nyt alkaisi olemaan reissu pulkassa ja ei päästy menemään tuossa niitä pikkulampia ja Sunttejärveä pitkin backraftilla, kun sinne olisi joutunut tekemään aika pitkiä kantoja, kun sinne oli koskia ja muita. On ollut kyllä hyvää reissu ja ihan erilainen kuin viime vuoden Vätsärireissu. Tällä reissulla ei ollut kiireen tuntua ja kädettiin kalastella ja viettää aikaa leirissä ja oli niin kuin jotenkin paljon rennompi reissu. Että pitää jatkossakin tehdä silleen, ettei aikatauluta liikaa ja joka päivälle tee hirveitä suunnitelmia, niin reissusta saattaa jäädä käteen sitten jopa enemmän. Roope tuossa rynäisi tuossa matkalla. Ei saa kaikkea tuon nettiin saa. Kehuu tuossa viimeisen 100 metrin aikana, että hän hyppii kiviä pitkin kuin höyhen. Mutta tää oli hyvä ensikatsaus tähän Caldoiviin ja ehkä ensi kerralla lähdetään sitten sinne Ylängölle päin. Nyt tuli aika hyvin nähtyä toi alue, missä vielä oli puuta ja vähän myös sitä puutontakin aluetta. Ja sitten seuraavalla kerralla pitää ajoittaa toi reissu silleen, että saa sitten kalastaa vaikka jokiakin ja niiden suvantoja ja muuta. Mutta ei kai siinä. Tää reissu oli tässä ja oli kyllä todella hyvää reissuja ja jäi hyviä muistoja. Pistähän kanava tilaukseen, jos tykkäsit videosta ja nähdään seuraavalla videolla. Ei muuta kuin morjes.